6 minuuttia, Tappara jauhaa ylivoimalla. Maalin kulmalla seisova Arttu Kulmala ohjaa tilanteeksi 1-0. Nyt on pelattu 14 minuuttia. Ässät pelaa puolestaan ylivoimalla. Jari Korpisalo saa kiekon ja edessä on tyhjä maali ja tulos 1-1. Toinen erä, Tapparan vierasvahvistus Hans Huskovski liruttaa kiekon taaksepäin jalkojensa välistä. Toisen erän jälkeen Tappara johti 2-1 ja peli päättyy lopulta Tapparan voittoon 5-2. Mikä tämä sinulle henkilökohtaisesti oli? No ei, sen ihmeempi on. Tämä on yksi ratkaisu muiden joukossa. Kyllähän tietysti mä olen monta latua hiihtänyt ja on ollut ylämäkeä ja alamäkeä. Ja sitten tietysti jos lähdetään siitä, että kun mä haen yksin oman Ässille tässä nyt vaan tätä ratkaisua, niin mä koen tämän asian ihan positiivisena ja tuskin mun neneni tästä kovinkaan paljon alemmaksi menee. Pyritään siihen, että pää pystyy ja tulta päin. Jatkat kuitenkin Ässien toimitusjohtajana? Kyllä. Ja mistä päin aiot hankkia uuden valmentajan? No me lähdetään siitä, että nyt aika nopeasti on peli, eli lavantaina on seuraava peli ja lähdetään siitä, että Kari Makkonen hoitaa lauantai-peliä. Sitten tietysti kun päästään johtokunnan muiden jäsenien kanssa keskustelemaan asioista ja pohtimaan, mitkä muut ratkaisut on mahdollisia ja mitä ehkä voitaisiin tehdä, koska täytyy sitä päätös ei mitenkään ole minun yksin, niin keskustellaan heidän kanssa ja katsotaan, mitä mahdollisuuksia on ja sitten tietysti tehdään joku ratkaisu. Tällä hetkellä tilanne on avoin, että lauantaihin asti nyt mennään näin. Vapailla markkinoilla on muun muassa Juhani Tamminen. Millainen vaihtoehto Tami olisi? Hän on varmasti yksi muiden joukossa, ettei siinä mitään. Tammi on erittäin hyvä valmentaja ja kaikki puolin ihan ok, mutta niin kuin mä sanoin, että nämä asiat on sellaisia, joita minä en yksi päätä, että näistä varmasti keskustellaan ja katsotaan sitten, mikä tilanne on. Että mä uskon kyllä, että vaihtoehtoja on muitakin. Porissa Lukko jatkoi Ässien alamäkeä. Tämä Harri Ahon maali oli Lukon toinen pelin ensimmäisellä minuutilla ja Ässä vahti Kari Takkosaakin takaiskun jälkeen tarpeekseen. Jukka Tiilikainen teki Lukolle 3-0, mutta Vellu Ketolan jättämä S-ryhmä taisteli nyt Kari Makkosen alaisuudessa pelin tasoihin. Pekka Virta teki nimittäin ylivoimalla toisen maalinsa ja Niko Mikkola tasoitti 3-3. Lukko sanoi kuitenkin ottelussa viimeisen sanan. Tämä Petri Pakaslahden osuma oli ottelun voittomaali ja Tommi Turunen sekä Kalle Saastetkin yllättivät porilaismolariksi vaihdetun Marko Härkösen Lukon 6-3 voittoon päättyneessä pelissä. Tami Tammisen tulo Ässien vaihtoaitioon toi joukkueeseen ainakin lisää liikettä. Osa tuosta energiasta siirtyy myös jäälle, sillä Ässät onnistuu heti ottelun alkuhetkillä. Runsaa 5 minuutin pelin jälkeen Marko Poulsen ja Pekka Virta rakentavat tilanteen Niko Mikkolalle. Ässät johtaa 1-0. Ilvekselläkin on omat paikkansa, mutta Ässien maali tuo otteisiin selvää hermostuneisuutta, joka näkyy omassa päädyssä. Ässien peli on tänään yksinkertaisen rauhallista, varmoja purkuja ja vastahyökkäyksistä vetoja, mutta ei enää aivan maaliin asti. Ilves sen sijaan pääsee aivan erän lopussa pelaamaan ylivoimalla, joka tuottaa tasoituksen, kun erää on ainoastaan 7 sekuntia jäljellä. Tami Tamminen, yksinkertainen on kaunista. Ässät pelaa aivan toisella tavalla kuin aikaisemmin. Mä sanoin, että joukkue on psykologisessa pelillisessä kriisissä. Mä yritän sitä pelillistä kriisiä, myöskin psykologista kriisiä laukasta. Ja 20 minuuttia on takana ja sanotaan, mä näen, että hiukan sinne päin mennään. Toiseen erään kotijoukkue tulee vahvasti. Vajaa 2 minuuttia pelattu ja Jarno Peltonen on kaksistaan Takon kanssa. Ilves johtaa 2-1. Erän puolessa välissä Ilveksellä on edelleen hyvä ote, mutta Takko torjuu maalissaan jo ajoittain onnellakin. Jatkossa myöskin Ilveksen pelirakentelussa on onnea, kuten seuraavasta nähdään. Hannu Mattila ja Sami Alpäri sutivat kiekkoa eestaa ja lopulta Semi Pekki tekee 3-1 Ilvekselle, missä numeroissa mennään kolmanteenkin erään. S-toiveet heräsivät vielä kerran kolmannen erän alussa. Igor Jasmiikin antaa laidasta karkean harhasyötön suoraan Jan Alinkin lapaan, joka samoin tein jatkoi kiekon liikerataa suoraan Ilvesmaaliin. Summerin soidessa oli tulostaululla 4-2 Juha Järvenpään tehtyä viimeisen Ilvesosuman tyhjiin. Oletko tyytyväinen ensi kokemukselta S-pakkaan tositoimissa? No mä oon tyytyväinen siihen reaktioon. Mä en ole tyytyväinen tulokseen, mutta mä oon tyytyväinen siihen reaktioon. Mä näin, että ne asiat, minkä kanssa me tehtiin töitä, niin siinä me tultiin paremmaksi.
maaliton, mutta toisen erän kotijoukkue vei 2-1. Tässä Ässien toisen maalin viimeistelee Vladimir Vjutek. HJK ei luovuttanut, vaan meni viime minuutilla jo ratkaisun tuntuisesti Mika Kortelaisen maalilla 3-2 johtoon. Ässät kuitenkin tasoitti ylivoimalla 3-3 ja näin pisteet jakoon Porissa. Rukanen rämpineet joukkuetoverinsa 1-0 osumalla. Jan Alink tekee tästä tilanteesta jo 3-0. Ja tässä syntyy sitten turvallisen tuntuisesti Niko Mikkolalla vasta jo 4-0. Mutta mitä vielä? Kimmo Rintanen herättää vuorostaan Tepsin rivit. Antti Aalto kaventaa 4-3. Ja kun kolmatta erää on jäljellä 2,5 minuuttia, Aalto pamauttaa loppunumeroiksi 4-4. Alussa selvä johtoasema ja sitten romahdus. Tampereen Ilveskin sai tänään kyytiä ensimmäisessä erässä. Mikael Kotkaniemi vie ässät 1-0 johtoon minuutin kohdalla. Hetkeä myöhemmin maalikarkeloita jatkaa Santeri Immonen. Liehuletti Vladimir Vujtek pistää Ilves-puolustuksen solmuun jo kolmannen kerran ensi erän puolivälissä ja todistaa, että maalinteko on aina hauska asia. Toisen erän alkupuolella selviää, montako porilaista tarvitaan vaihtamaan päätypleksin palanen ja myös se, että Ilves saa tänään selkäsaunan. Latvialaishyökkäjä Vjatseslav Fandulin tekemä 4-0 maali on huomaavainen pyhänpäivälahja Ilveksen Vesa Toskalalta ja Pekka Kangasalustalta. Ottelun päätöserässä tietysti korjailtiin pleksejä ja myöskin riehuttiin. Ilveksen venäläishyökkäjä Igor Vjasmikin antaa kyytiä Ässien Pasi Peltoselle ja myöskin linjatuomari Janne Rautavuorelle. Ässät vie kuitenkin tänään pisteet numeroin 5-0. Upeita yksilösuorituksia. Kovaa taistelua. Ja hienoja maaleja. Ne ovat huumetta kiekkoyleisölle ja moista huvia olikin tänään Porissa yllin kyllin tarjolla. Jokerit kuittaa Pasi Tuomisen avausosuman, kun Pasi Saarella ja Timo Saarikoski järjestävät Antti Törmäselle paikan. Toisessa erässä ottelun kova tempo hieman hiipui. Jokerit käyttää kuitenkin ylivoiman hyväkseen. Pasi Peltonen ehtii jäähtyä vain 9 sekuntia, kun Törmäsen puutavara heilahtaa jälleen. Päätöserään mentiin siis 2-1 jokerijohdossa. Kotijoukkue löysi pukukopissa hurjan taisteluvireen. Punainen hyökualto vyöryi useasti jokerivahti Marko Rantasen maalille, mutta tulosta ei näyttänyt tulevan, ei sitten millään. S-joukkueen kannalta positiivista oli, ettei tänään oma pää sentään soinut edellisten otteluiden tahtiin. Ja kun jaksaa taistella, palkkiokin on luvassa aikanaan. Pasi Peltosen maalilla pisteet tasataan tänään numeroin 2-2. Ne marssitti porilaiset Turkuhalliin voiton tahtoisena ryhmänä. Alusta alkaen oli selvää, että Turun palloseuralla olisi edessään totinen iltapuhde sarjapisteistä. Ja kun Ässät rynnisti, otti Turun palloseura jäähyä. Avauserän puolivälissä Jari Levonen hyödynsi Ässien ylivoimapelin. Ässät siirtyi 1-0 johtoon. Nyt pelaa Turun palloseura ylivoimaa. Kimmo Timonen iskee siniviivalta tasoituksen Kimmo Rintasen syötöstä. Maalittoman toisen erän jälkeen taistelupisteistä jatkui kiihkeässä kolmannessa erässä. Turun palloseura pyörittää rajusti heti alkusekunneilta, mutta Kari Takko kestää. Hän avaa itse vastahyökkäyksen, jonka Salonen päättää komeaan maaliin. Ässät on siirtynyt toistamiseen johtoon nyt 2-1. Maali herättää Turun palloseuran. Toivo Suursoo iskee tasoituksen ylivoimalla ajassa 46.03. Neljä minuuttia edellisestä ja vuorossa on Tepsin Harri Suvanto. Mies sekoittaa S-pakan, valtti löytyy TPS:n hihasta. Peli on Tepsille 3-2.
Tässä pelataan jo erän viimeistä minuuttia. Ässät yrittää 6-4 vastaan. Tasoitus roikkuukin koko ajan ilmassa, mutta loppujen lopuksi toisin käy. Markus Tuureson pääsee läpi ajoon ja tekee helposti loppunumeroiksi 4-2. Näin sarjapisteet jäävät Turkuun. TPS pelaavat vielä tiistaina yhden ottelun ennen joulutaukoa, joten lähes lopullisen sarjataulukon ennen joulutaukoa näette tässä.